pois jo Lilkoon täykki. Näillä on liikkeellä keskellä sieltä kruunlääkkeellä. Aivan ylivoimaisesti. Lilkoonilla ja onko sitten numerolla 6 ajava Mäkki. Heillä siellä vähän omia ongelmia ja kyllä toi liukas ollaan liikkeellä. Kakkospaikalle ja odottamassa sitten nyt tällä hetkellä sitä semipaikkaa sen sijaan. Lähtee seuraamaan. Ja nyt sitten on sen verran liukasta, että siellä valutaan tuosta semmoinen. Neljä jatkaa tästä ykköspaikalla Brum kakkospaikalla. Ja sitten on liikkeellä ja rumpakka on
Ja nyt siellä sitten pikkusen pyörähdyksiä tehdään. Eli ja moision.